No niin, YouTubea. Tänään me tehdään tästä vähän hauskempaa haastevideota nimittäin. Meillä on tossa niinku napalla nallekarkkeja ja joo, sit näin pysyvää pelataan vähän Call of Dutyä niinku 2v2. Toi vastaan minä niinku sniper-kisa ja pistetään sitä matsi latautumaan ja otetaan sit, jos meitä ei niin kauaksi, niin on siis Samjakki juttu, joten no, me siis ei voi tehdä. Nyt tehnyt. Tää on kyllä hyvä. On hyvä, mutta mä nilasin jo. Mäkin olen nelassu. Tää on sellainen pistävä. Tää pisti ihan kunnolla. Niin, ja sit aika koittaa. Tosi raikas maku ekaksi. Ei tää ehkä niin paha ollut. Ei. Siis kyllä tää ei tää kyllä hirveän hyvä olekaan, mut mä siis poppamiehen näitä niinku mihin granaatin? Eikö se olis siinä? Niin. Sit niin, muuten, hei, enemmän älä mua nyt. Niin kato, yläruutu, täällä on ylempi ruutu, olen minä. Eiku tähän ette näe tätä, sori. Tuommoista tulista. Nice. Ei toi kyllä ollut niin vähän kuin se paprika. Eikö se chili? Haha! Missä se oli? Kattokaa mun kaverita, mä mietin portaiden niinku alta granaatin suoraan niskaan ja sit se kuoli. Kyllä toi aika paha oli. Kyllä mä voisin toisenkin tämmösen syyn. Otetaan pikku hetki, siis tää polttaa vielä. Kyllä mä voisin ostaa noita, jos tekis niinku karkkia mieli. Mun niinku... Siis en mä kyllä näitä ihan niinku kohoa. Ei nää kyllä niitä hirveen hyviä oo. Kyllä mä tykkään. Vittu mun taloa se. Vitsi! Okei, mä polttan otetaan salmiakit. Okay. Hei, ota se nyt. Nyt. Niin, David Frank! Nää on vielä tulisempia kuin noi nallet. Tää on hyvä. Aikoo! Ihanaa. Tosi hyviä, ostakaa näitä. Jos joku tiedä, mistä me halutaan. Me ostettiin näitä Mevipäiviltä. Stirpiksestä. Tää salmiakki on hyvä, mutta tää on aika tulista. Tai mitenkä voi sanoa? Kyllä mä mieluummin nalleisoisin. Hei, ei tää tulista enää. Hirveen tulista. Ei kun on. Siis tää alkaa suuhun, se poltti ihan sikana. Nyt se tuli tästä, se pois. Tää siis on hyvää. Vaikka mä sulken sen pois. Siis kyllä ne on hyviä. Apua. Nallekarkki pelasti mut. Ota nallekarkki, se auttaa. Perkele. Helposti aika. Tuo nallekarkki auttaa. YouTube. Haluatko kommentoida? Sanotte näin, tämmönen sattuu kurkkuun. Mutta jos haluatte lisätä siitä tulihaasteita tai kirpeyshaasteita, Niin tykätkää videosta ja kommentoikaa. Kommentti. Jos haluatte lisää syömishaasteita, kommentoikaa meille lisää sellaisia. Niin pitää pelata tää yksi matsi, se ottaa okei. Sori, mutta mä hakin maitoa.
Mä tahtoo maitoa perään. Syö napalin alle ja nalle karkkeekin tuolla on sinisiä. Se tekee niin se äsken teki just YouTubelle, että sanoi, että nyt tarvii maitoa. On, kirjoitat YouTubeen Töppis Jordan. Jordan. Eli menet YouTubeen ja kirjoitat sinne hakukenttään vaan Töppis, tai siis Tyhjänäänsi ja Jordan. Sieltä löytyy Mikaelin videot. Se on ensimmäinen. Aika hyvin on oppinut juttu. Kukaan ei ole neuvonut sitä. Miten toi on opetellut? No niin. Sanokaa vaan, jos mua ei haittaa. Eli siis Mikki kävi hakemaan maitoa. Ja mä jäin tähän. Tää maito ei auta ollenkaan. Mua auttoi, kun mä otin sen nallekarkin. Vitsi! Mun meni skillistreakin. Leikitäänpä vähän lilua. Ihan kauhea. Otetaan sieltä maitoa. Tää maito ei auta. Mun on pakko ottaa taas gummy bear. Nää on hyvän makuisia. Hengittää, jos ne sattuu. Onks sulla nopea se? Onko? This is so good. This is so good. Nyt ei polta enää niin paljon. Tää polttaa silti. Ai, myötähäpeä tuli nytten. Kaikki katsojat, niin tää nyt varmaan aika kringe tilanne. Tää on aika kringeedä mieleksi, niin. Niin perhana kringe. Mä pusin just granaatin täydellisesti. Ei tätä pysty pelaamaan! Ei niinku sä haluat niinku ottaa suusta kiinni. Onks sulkin sellainen? Sä haluat pitää suusta kiinni, mutta sä pelaat. Onks sulkin silleen? Sä niinku halusit pelata, mutta sä et pysty, kun sulla jää suusta kiinni. Mä puukutelun paskiahan. Vähän hiljempaa. Enää 40 sekkaan saattaa lisää juttuja, tai parantavia juttuja, koska me piti yksi matsi pelata silleen niinku ottamatta mitään. Sä muuten otit. No ihan perkeleen sama mua ei kiinnostanut enää.
ostin tän, ei. Se salmiakki oli hyvä, mutta se oli perkeleen tulista. Luuliko se oikeastaan ottaa? Sä oikeesti sanoin, että se oli hyvä. Mä luulin vähän sen. Se oli pränkki! Mä sanoin Jamille, että nämä salmiakkit niin, ne on niinku, että ne auttaa tulisuuteen ja sellaiseen. Mut ne on tulisempia kuin noin nallekarkit. Hoho. Ei enää ikinä. Ei. Hei samalla kun se meripäivillä. Mä haluaisin tiedä mitä mä ostin meripäiviltä. Noniin. Mulla oli siis 50 rahaa. Saanko mä ottaa lisää karkkia? Niin. Ota vittu 2. Niin kattokaa. Sirkkelispinnerin, koska mulla oli 7 spinneri, mutta tää oli hieno. Mä en pystynyt vastustamaan se sirkkelispinneri. Tosi hieno oli. Joo, mä ostin tommosen. Ja sit mä ostin... Saatko syödä tämänkin? Koska Fitget spinneri on ne, niin miksei Fitget Cube on ne, joten mä ostin myös Fitget Cuben. Joo, siis tää on ihan kiva. Ja mulla oli siis jäikö rahaa 20. Mulla oli 50 rahaa. Mä olin kuitenkin narunvetoa, sit pallonheittoa, niihin meni vähän rahaa. Mut siis tää on tosi kiva. Tässä viimeinen asia, minkä mä ostin. Mä ostin sellaisia korua tai sellaisia puhelimia, sellaisia juttuja, mutta mä en nyt jaksa käydä hakea niin. Siis ensin mä oon laiskava sen takia, koska tää video on. Niin. Sit mä ostin, koska mulla ei oo ääntä enää toi. Mulla oli niin polttavia, että mulla ei oo. Oliks tää niin, onks koskaan tullut tätä tullisempaa? Mä en oo syönyt. Tää nuolakin on hyvä. No. Ei oo. Se pikku nuola menikin polttaa vähän, mutta koska mä tykkään kauhuelokuvasta tai sellaisesta, niin Jasonin maski, koska halusin. Oli tylsää. Sitten olisi vielä joku... Ottakaa vähän. Mitä vittua te mun elämällä? Häh? Älä sitä. No niin, tää on tosi kiva. Siis niinku... Vittu tekisi sitä. Niin? Mäkään. Mutkin lähti ääni tosi matalalle. Älkää tulko tänne paljon uppi, mulla on vittu veitsi. Tää on puuveitsi. Tänne, niin mä puukotaisin. Mä puukotuisin. Se ei syö tapataan. Nyt. Hei, nyt mä lyön sun maskin pois silleen. Sitten se lyö mun maskin pois. Yes. Ei, sitten se lyö mua tähän silleen sitten ja sit mä oon silleen älä vittu palleelle. Olikohan tää video tässä? Mä otan sun pää vittu. Sori niille nuoremmille katsojille kiroilusta, mutta kun ei vaan voinut mitään, kun on nyt perhana tulisia. Jos haluatte nähdä tällaisia hauskaa juttuja lisää, tai haluatte nähdä haasteita, siis ihan mitä tahansa. Ihan mitä vaikka 3 AM. Niin jos mä pääsen joskus ne lyhyeksi, niin tehdään. Pyytäkää jotain hauskaa haastetta, niin me tehdään se. Joku pelottava haaste. Siis sä muistathan, että mulla oli 20 tilaa aika kauan aikaa sitten. 20 tilan spessu oli tässä. Joo. Siis aika myöhään tuli tää spessu, mutta... Tää nyt oli taas spessu. Ehdottakaa meille kommenteissa jotain pelottavia eteen kuin jotain. Tai no ihan tilassa. Siis nää, jos sä haluat nostaa näitä nallakor... No, ne mitä meillä oli, niin ne ei ollut niin pahat nallat. Niin jos haluatte niitä ostaa, niin mene. Siellä oli yksi kauppa, niin ne oli Poppamiehen Napal nallekarkkoja. Ja siis ne taisi olla habanero. Ja sitten nämä oli jotain Poppamiehen synkkä lakritsi. Eiku mikä tää on? Lakritsi. Ei lakritsi, kun salmiakki. Kyllä sä vaatii salmiakki ja lakritsiin, koska metrilakut. Tididin!